Mä en nyt keksi, mistä mä aloitan. Tarkentaako se suu? Kasvot se löytää tosi hyvin. Joo. Moi, mä oon Maria ja tää on mun ensimmäinen video, jossa mä puhelen täällä vähän enemmän. Me ollaan tehty mun miehen Teemun kanssa aikaisemmin sellaisia fiilisvideoita, missä on ollut joku neule pääosissa. Ollaan kuvattu jossain ulkona tai jossain. Tehty sellaisia fiilisvideoita. Ja se on ollut niin kivaa, että sitten me ajateltiin, että me voitaisiin tehdä tällaisiakin videoita, missä vähän puhellaan ja kerrotaan vähän enemmänkin niistä neuleista ja jutuista ja fiiliksistä, miten homma on mennyt. Ja mä ajattelin, että tää voisi puhua vähän jostain muustakin, siis neuleisiin liittyvistä jutuista, mutta vähän semmoisella laajemmalla skaalalla. Että esimerkiksi jos on vaikka sellainen fiilis, että nyt ei yhtään innosta neuloa, niin miksei? Mistä se voisi johtua? Onko jollain muulla sellaisia ajatuksia välillä tai jotain syitä siihen? Itselläni mulla on 3 lasta ja mä käyn päivätöissä 4 päivänä viikossa, niin se vähän rajoittaa tätä videoiden tekemistä ja neulomistakin. Että mulla ei välttämättä ole aina niin hirveästi kaikkea esiteltävää. Mulla on sellainen Nupu-Nupu-niminen blogi, jota mä oon kirjoitellut reilu 4 vuotta. Ja se on neuleaiheinen tai käsityöaiheinen. Siellä on välillä ollut jotain muutakin kuin neuleita, jotain virkkauksia ja jotain muuta. Retkiä maatilalle, missä on lampaita esimerkiksi. Ja se on ollut tosi kivaa ja mä tykkään valokuvaamisesta ja siinä on ollut kiva ottaa kuvia. Ja siinä on auttanut toi mun mies Teemu, joka nytkin seisoo tuossa kameran takana. Nupu-Nupu-nimi on vähän semmonen, se ei oikein kerro varmaan kellekään oikein mitään. Se nimi tulee siitä, kun meidän keskimmäinen poika joskus 2-vuotiaana sai mun kaverilta sellaisen pehmoeläimen, vihreän sellaisen, jolla oli pää ja kädet ja jalat. Ja sitten sillä oli tasku tuossa rinnassa. Ja Sulo itse antoi tälle pehmoeläimelle nimeksi Nupu-Nupu. Ei se ole itsekään osannut kertoa sen tarkemmin, että mistä se tuli, mutta se on Nupu-Nupu nyt sitten. Mä opiskelin joskus huovutuksen ammattitutkintoa ja sinne piti joskus kehitellä oman yrityksen nimeä. Se oli vaan siis semmoinen suunnitelma. Ja sieltä se Nupu-Nupu alun perin sitten lähti. Mä mietin sitä sinne. Jostain se tuli silloin. Se oli jotenkin niin hauska se nimi sillä pehmoeläimellä. Ja sitten se jäi blogiin ja nyt se on sitten myöskin tämän mun kanavan nimi. Ja sitten mulla on Instagram-tili, jonka nimi on Nupu-Nupun. Ja siellä mä oon paljon aktiivisempi kuin blogin kirjoittamisessa. Sinne mä yritän laittaa vähän useammin kuvia. Ja sieltä mut varmaan joku voi tietääkin paremmin kuin mun blogista. Mä tykkään käsitöistä ja neulomisesta etenkin sen takia, kun se on jotenkin semmoista omaa aikaa ja voi keskittyä rauhassa kaikkiin omiin ajatuksiin siinä samalla. Ja se on jotenkin semmoista meditatiivista jopa. Me asutaan tällaisessa 52 vuonna valmistuneessa rintamamiestalossa, jossa riittää kaikenlaista pientä puuhaa. Nyt on alkamassa ihan kohta sellainen isompi projekti, kellari. Tehdään kokonaan uusiksi, puretaan ja tehdään sinne ihan kaikki mahdollinen uusiksi. Ja ollaan sitten joku 3 kuukautta ilman suihkua ja pyykinpesukoneetta, että saisi nähdä, miten tämmöinen 5-henkinen perhe pärjää. Ja sit mä tykkään tosi paljon puuhailla tuolla pihalla. Ja etenkin toi puutarha on sellainen mulle tärkeä ja rakas paikka, minne mä joka kevät yritän jotain laittaa kasvamaan. Ja musta on ihana vaikka hakea omasta pihasta salaatit ruoan kanssa. Sitten mä voisin esitellä tuon mun miehen eli Teemun, joka tuolla häärää varmaan suurimmaksi osaksi näiden mun videoiden takana myös, että mä en tee näitä yksin. Tuu vaan Teemu tänne.
Niin tässä on Teemu. Oota hetki, sanon vielä uudelleen. Tässä on aika jännä tää valo. Onko se vähän yli? Tässä on Teemu. Teemu yleensä leikkaa ja kuvaa näitä videoita pääosin. Kun Marialla on inspis päällä, niin sit yleensä mullekin tulee inspis, koska ohjaus on aika innokasta ja sitten on huomannut, että saa tosi paljon aikaiseksi, kun vaan lähtee tekemään. Ja tosiaan tuolta kameran takaa meikäläinen löytyy useimmiten. Mutta saattaa olla, että näyn täälläkin puolella. Aina välillä esittelemässä ainakin sun rikkinäisiä villasukkia. Nytkin on yhdet semmoset. Siitä sit myöhemmin lisää ehkä. Villasukkien tehokuluttaja. Joo, joku sponssi olisi kiva saada tähän hommaan. Joo, meillä on muutamia keskusteluja käyty aiheesta, kuinka äkkiä villasukat saa mennä. Näin se on. Mä tulin tähän väliin kertomaan, että jos joku haluaa semmoista sisältöä, missä meikäläinen yrittää neuloa tai käy etsimässä itselleen sitä sukkalankaa, niin kommentoikaa tonne alas, että mitä tykkäsit tästä ajatuksesta. Mä en ole ikinä tehnyt mitään puikoilla, paitsi syönyt sushia, että se voisi olla ihan kiinnostava projekti vaikka ensi syksyksi. Niin sit mä saisin hajottaa ne sukat rauhassa, eikä kukaan tulisi sanoa mitään siitä. Moro! Yksi asia, mikä mut sai innostumaan neulumisesta ihan tosissaan ja perustamaan sen bloginkin, oli se, kun mä olin reilun vuoden verran lankakaupassa töissä ja siellä pääsi näkemään kaikkia ihania malleja ja lankoja ja se maailma jotenkin avautui mulle ihan uudella tavalla. Ja sitä kautta mä tutustuin kaikkiin neuleblogeihin, käsityöblogeihin sen mun työn kautta ja tutustuin ihaniin uusiin ihmisiin, joista osa on vieläkin mun ihania tuttuja ystäviä. Ja sille tielle mä oon sit vähän jäänyt, että vaikka mä nyt nykyään teen työkseni jotain ihan muuta, niin silti tää jotenkin on tosi rakas harrastus. Mä esittelisin teille nyt yhden neuleen tai kaksikin, koska nämä on sukat, jotka mä oon tässä jonkun aikaa sitten saanut valmiiksi. Nämä on Cookie Ain Monkey sukat. Ja nämä on neulottu Onion Knitsin Netle-sokjaanista, jossa on villan lisäksi nokkosta pahvikkeena. Mä oon neulonut aikaisemminkin tästä useammatkin sukat ja oon jotenkin tykännyt tosi paljon tästä langasta. Ja mua kiehtoo ajatus siitä, että tässä ei ole muovia ollenkaan vahvikkeena tässä langassa. Musta on niin jotenkin senkin vuoksi ihana. Ja sitten sen lisäksi nämä tuntuu jotenkin semmoiselta kivalta. Vaikka nämä on vähän, ei ole ihan niin pehmeät kuin joku pelkkä merinovilla, niin silti nämä jotenkin tosi kivan tuntuiset. Tää on vaan semmoinen malli, mitä mä oon joskus aikaisempinkin neulonut, tää manki. Ja mä oon tykännyt näistä sukista tosi paljon. Musta on kiva, mä en ole mikään pitsineuloja myöskään. En ole ihan hirveän innostunut neuloa yleensä pitsiä. Mutta jotenkin nämä on semmoset kivat, että on helppo muistaa ulkoa tää kaavio. Ja musta näistä tuli aina tosi kivan näköiset. Tosi kiva, että tulit katsomaan tämän mun videon. Ja olisi tosi kiva kuulla, mitä mieltä olit. Ja kaikkia muitakin kommentteja, ihan mitä vaan. Jättäkää ihmeessä tonne alas kommentteihin. Ja ei mulla oikeastaan sitten muuta. Nähdään taas.